Tässä on ihan perusversio tuosta aloitussolmusta. Ja teen sen nyt ensin ihan nopeasti heille, jotka kaipaavat vaan muistin virkistystä, ja sitten vaihe vaiheelta heille, jotka ovat ihan ensimmäistä kertaa. Jos kiinnostaa enemmänkin perehtyä tähän kyseisen solmun ja muun sidonta-aiheisen sielun elämään, niin terve menoa Rihmoksen nettisivuille rihmos.fi. Siellä on myös ilmaista videomateriaalia sekä tosiaan tästä solmusta vähän tarkemmin ja sitten muuta aiheeseen liittyvää. Eli lyhyellä päällä kannattaa viedä koko ajan tätä tilannetta. Eli aivan ensin siis löytää tämä köyden keskikohta ja sitten tällä lyhyellä päällä lähtee joko yli tai ali tästä sidottavasta kohteesta. Ensin yhden kerran ja sitten toisen kerran, jolloin tilanne on sitten tämän näköinen. Eli kun se solmu muodostuu tähän päälle, niin nyt meillä on hetken aikaa 6 yksittäistä köyttä vierekkäin. Ja tämä pitkä pää, mikä on mulla nyt oikeassa kädessä, ja lyhyt pää vasemmassa, ne näyttää eri suuntiin. Sitten mä menen lyhyellä päällä tämän koko paketin yli ja ali. Tässä on ensimmäinen virheen paikka, jos lähtee alittamaan, niin sitten ei tule mitään. Eli nyt on tullut tämmöinen yksi ikään kuin kierre tähän, ja sitten haluttaisiin vielä toinen, jolloin sitten siinä on merimiessolmu käytännössä. Eli sen voi mieltää vaikka niin, että jos tämä pitkä pää tulee vaihtaa suuntaa, eli jotta me voidaan solmia, niin niiden köysien täytyy tulla kohti toisiaan, niin nyt tämä pitkä pää vaihtoi suuntaa tämän sidontalinjan suuntaisesti, ja sitten tämä lyhyt pää tulee täältä päältä läpi. Eli täältä syntyneestä tämmöisestä silmukasta niin päältä ja alta. Ja sitten kun mä kiristän täältä ihan kaikessa rauhassa, niin syntyy tämmöinen merimiessolmun näköinen tilanne. Ja tosiaan noin ja noin.